hallintaa, joka Joo. siis osana sitä alkeiskurssia ja siis se on yhtenä lisäkurssina just sen takia, että se on ilmeisesti siitä, että painosiirto taaksepäin onnistuisi paremmin. Joo, takajalkojen ja takapäätä. Se on 2 tuntia molemmille, niin on ottanut toisen jo. Tuo on hyvä. Todella hyvät rytminmuutokset. Oi! Mulla on kolikkoja sit niinku varmaan koko tälle seurueelle, jos on. Siellä pitäisi olla. Anteeksi. Mutta mä en nähnyt ollenkaan, että sä lähdit siitä pihalta pois. Mä jään tuohon pihalle oottelemaan. No niin. Hienoa! Siellä se oli se varmaan. Eihän kai se oli. Sitten tuli kyllä varoitus. Kiitos ohjauksesta. Tule, siellä ei ole sun kassi. Se on Vähän katsotaan sitä, minkälaista treeniä huomenna tehdään. Hyvä. hieno. On ihan kuitenkin kookas. Jos on nuori koira ja kookas, niin se tarkoittaa, että se ei ole vielä ihan kunnolla kaikki lihakset kehittyneet. Sillä on komeat kaarret. Mun mielestä se ei ole varmaan, se jos on 2 niin. En mietin, että on koira mitään. Niin oikein saa kysellä. Pitää sen mullista hakemuksista muistaa, mutta en muista. Mä en tiedä, oliko siinä monta muuta sit sellaista nuorta kuin Rokka. Oliko siellä nuoria koiria? Paljon se ajaa vanha? Koko tuo. Ai se on niin kauan. Näyttää viime vuodelta. On. Miettikää. Niin, siinä kohtaa mä päädyin ottamaan sen vanhemman, niin voin keskittyä opettamaan itseäni. Mun kuviot on vaikeampia kuin koiran. Mut Minna, Niin siitä ehkä hyötyy se nuori. Sami on kysynyt, että siis Espanjan Sami kysyi multa, että kumman koiran kanssa on menossa. Sitten mä vähän aikaa mietin, Intankaa. Ei mulla tullut uusi mieleenkään. Niin. Sami ryhmässä. Joo, oon ollut, mutta nythän minä kun vaihoin seuraa, niin miehän jo luopuu siitä paikasta, mutta me ollaan nyt käyty sit Samin kerran kuussa ominen. Hei! Treenataan Samin kanssa aina sille tällä. Joo. Hyvin samantyyppisiä ajatuksia. Tuo rytmituskeskustelu kuulosti kovin tutulle, kun on sitä. Siitä on tullut. Ei voi syyttää. Tuolla lavalla. Se Sami on joku Mut mie sanoin sille vaan viimeksi, kun on yleensä, kun ei oteta rytmitajua, niin se viisteisessä mun jutuissa. Ollaan me käyty Inkan kanssa Samin veineissä, voi sanoa,